Hei rakas katsoja, mä haluan tänään puhua onnellisuudesta ja siitä, että mikä tekee mut onnelliseksi. Mä oon miettinyt tätä juttua tosi paljon viime aikoina, koska viimeiset kuukaudet ei ole ehkä ollut ihan kaikkein helpoimpia mulle. Ehkä jos seuraa mua somessa ja kaikkialla, niin se varmaan näyttää siltä, että mun elämä on täydellistä. Ja se syy, miksi mä oon miettinyt näitä juttuja, on se, että kun on ollut niitä sellaisia hetkiä, missä kaikki tuntuu ihan kakalta, niin sitten on voinut muistaa, että hei, nämä asiat on itse asiassa niitä, mistä mulle tulee hyvä olo tai hyvä mieli. Että vaikka nyt ei tunnu siltä, että mä haluaisin kääriytyä täältä mun kukunssista ja tulla ulos maailmaan, niin silti mä oon valinnut tehdä niitä juttuja ja niistä on tullut sitten hyvä mieli mulle. Ja ennen kuin lähdetään tähän mun listaan, niin mä haluaisin haastaa teidät samalla miettimään teidän elämän top 3 hyvän mielen aiheuttajaa. Tai semmoisia juttuja, mistä teille tulee hyvä mieli. Mä kannustan teitä kanssa kirjoittaa ne jutut ylös, koska sitten kun tulee se musta synkkyys iskee pahasti, niin sit voi ottaa sen lista ja olla sillä, että musta ei tunnu yhtään siltä, että mä haluan tehdä näitä juttuja, mutta mä nyt päätän tehdä näitä juttuja. Ja se voi auttaa sitten pääsemään sellaisesta pahasta hetkestä yli. Ainakin mua se on auttanut. Ja tässä tulee mun lista. Numero 1. Ihmisten kanssa puhuminen. Musta ehkä näkee, että mä oon sellainen ihminen, että mä tykkään jakaa asioita ihmisten kanssa, vaikka se olisi ehkä tälleen niin kuin videon välityksellä. Mutta se, että mä saan oikeasti istua kahdesta jonkun ihmisen kanssa ja jutella asioista, jotka oikeasti merkitsee. Että on se olo, että on maailmassa ihmisiä, jotka oikeasti tuntee mut ja tietää, mistä mä oon tullut ja niin kuin mikä mua painaa ja mistä mä iloitsen. Ja että voidaan niin kuin jakaa niitä asioita. Niin se on sellaista. Siitä niin kuin keskusteluhetkestä, niin ne on aivan ihania. Niistä mulle tulee sellainen olo, että hei, tää on se syy, miksi mä oon täällä maailmankaikkeudessa. Niin kuin mun tosi viisas sisko sanoi aiemmalla videolla, käykää katsomassa, että ei ole ollut kunnollinen keskustelu, ellei olla itketty ja naurettu. Niin mä puhun just tämmöisistä keskusteluista. Mä luulen, että niitä keskusteluja, missä on itketty, on ollut ehkä enemmän viime aikoina, kuin on ollut aiemmin. Mutta mä olen todennut, että se on osa elämää ja hyväksyn, että joskus ei ole kauhean siistiä. Ei edes aina. Asia numero 2. Se, että mä saan niissä keskusteluissa auttaa muita ihmisiä. Eli että jollain on joku hätä tai joku juttu, mitä ne miettii, ja sitten mä voin sanoa jonkun asian tai kannustaa tai muuta vaan jotenkin niin kuin jeesata siinä. Tai että ihmisillä olisi parempi olla sen jälkeen, kun ne on jutellut mun kanssa, kuin mitä niillä oli silloin, kun ne tuli siihen tilanteeseen. Ja tää on ollut mulle semmoinen ihan hirveän hankala juttu, koska niin kuin siitä, että mä näen, että mä oikeasti pystyn auttamaan jotain muuta ihmistä, tulee mulle sellainen olo, että niin kuin tää on se asia, mihin mut on tarkoitettu. Mä en tiedä, onko teille semmoisia samanlaisia oloja, mutta mulle tulee tästä kanssa oikeasti sillai aika isot sellaiset pahan olon tunteet, ja koska siis mä tajuan sen, että se, että mä voin saada tuon tunteen, niin tarkoittaa, että jonkun muun täytyy kärsiä, että mä voin auttaa sitä. Mä oon pohtinut tätä asiaa tosi paljon. Jos te haluatte kuulla tästä joskus yhden videon verran, niin kommentoikaa. Mä en oikeasti tiedä, onko tää mielenkiintoista, että miettiis kukaan muu tämmöisiä samanlaisia asioita, mutta antakaa mulle palautetta. Asia numero 3. Liikunta ja etenkin tanssiminen. Te ette voi oikeasti uskoa. Mä käyn sellaisissa paikoissa kuin hinkkausbaarit, jotka ovat siis klubeja, jonne mä menen kavereiden kanssa ja mun ainoa tarkoitus on olla parkettien kuumin partaveitsi. Oikeesti tanssiminen on aivan ihanaa, se saa mun sydämen pamppailemaan, mutta toisaalta myös liikunta. Ja liikunta on ehkä oikeasti kaikkein vaikeet. Jos on se kaikkein möhmöisin mölliolo, niin silloin oikeasti se, että jaksas lähteä jonnekin niinku parkettien kuumimmaksi partaveitseksi. Tai että se on niinku oikeasti ollut snadisti silleen hankalaa, mutta mä yritän opetella sitä ja käyn vähän liikkumassa. Psst, kaverit, viekää mut tanssimaan. Tämä on virallinen pyyntö. I need it in my life. Desperately. Asia numero 4.
valokuvaaminen ja kuvaaminen ylipäätään. Mä selvästi olen luovempi ihminen kuin mitä mä oikeasti muistin. Ja se, että mä voin miettiä, että millaisia kuvia voisi ottaa valokuvatessa tai millaisen videon mä voisin tehdä. Siitä tulee oikeasti, se antaa mulle innostusta ja siitä innostuksesta tulee mulle sellaista hyvän olon tunnetta. Ja siksi musta on aina tosi kiva kuulla teidän palautetta, että mitä te olette ajatellut mun videoista ja kuvista ja kaikista. Numero 5, viimeinen juttu. Tiedekeskustelut. Se, että joku kertoo mulle, miten atomipommi toimii tai että miten hiukkaskiihdyttimellä tutkitaan jotain avaruusjuttuja tai että miten musta aukko toimii. Ja tietenkin mä haluan kuulla niistä sillä tasolla, että miten se on jollain molekyyliatomiasteella. Koska mä yleensä kyselen näitä asioita sellaisilta ihmisiltä, jotka on aivan jäätävä hyviä näistä asioista. Mä oon myös vähän ehkä niin kuin snadisti joskus tentannut ihmisiä, mutta se, että näkee, kun ne ihmiset nauttii siitä, että ne osaa kertoa näitä asioita ja pääsee juttelemaan niistä asioista, missä ne on hyviä, niin se on ihanaa. Mä rakastan sitä. Mut hei, mä oon nyt mehustellut mun onnen asioita riittävän kauan. Mä toivoisin, että te voisitte kanssa tehdä tällaisia listoja. Ja hei, jos haluatte jakaa niitä mun kanssa, ihan sairaan hauska kuulla. Mistä niinku tykkäätte? Mikä saa teidät onnelliseksi? Laittakaa kommentteja. On aika. Nähdään ensi videolla. Heippa!